Muistan ensimmäisen kuukauden tarkasti. Ehkä vielä toisenkin. Sitten enää vaan hetkiä. Hyvä yleisö, nuo sireen! Siis ihan paska. Et sinä, vaan et sinä. Ei mulla ole kiire. Hei, sun kirja. Jos mä vaikka unohtaisin sen, sitten mun täytyisi tulla hakemaan se myöhemmin sun luota. Mä oon ikinä kokenut mitään tällaista. Tapahtuu jotenkin ihan liian nopeasti. Sen tietää, niin sen tietää. Mutta miksi pitää viedä sut pois täältä? Koska mä haluan. Mä en pystyisi enää kuvittelemaan elämää ilman Roosaa. Sä saat mitään viestiä, vittu! Et sä oikeasti näe, mitä tapahtuu. Se huolehtii musta. Nyt kuuntele vittu. Istu alas! Mä en halua jättää sua tänne sen kanssa. Mä lähden, jos sä lähdet. Tuntuuko susta, Roosa, siltä, että sä oot luovuttanut? Vai voisiko sulla olla vielä halua yrittää?